Siirrytään sitten ottelun lehdistötilaisuuteen Sotkamo Jymy Kitee Pallo. Ensimmäinen jakso 6-4, toinen 3-1, ottelu Sotkamolle 2-0. Raimo Brakke, Kiteen pelijohtaja, miten tiivistä ottelua? Lyhyellä paketilla yritetään tiivistää, niin mä oon tyytyväinen joukkueen suoritukseen tänään isossa kuvassa. Ja lähdettiin hakemaan määrättyjä asioita ja niitä saavuteltiin tässä pelissä. Pystyttiin pelaamaan Jymyn kanssa mun mielestä oikein tasainen ottelu. Että yksi musta hetki ensimmäisellä jaksolla ja se sallitaan tähän peliin, mutta kohta niitä sitten ei enää saa olla. Että muuten pelattiin hyvin tasasta peliä. Toisella jaksolla sisäpelin taso meillä tippui vähän ja liian helposti vielä niskat naksahtaa tai laatuu tuo peli ja vajotaan vähän alaspäin siinä tasossa. Ja eka jakso kuitenkin sisäpelissä rakennettiin tilannetta, saatiin juoksuja ihan okosti ja se oli otettavissa, mutta kaveri oli sen verran parempi, että ei saatu sitä, koska juoksut ratkaisee. Toisella jaksolla tosiaan pelattiin ihan mallikasta ulkopeliä ja se mitä Sotkamo löi tänään, niin oli vastuuttamattomia hyviä lyöntejä, että ei siinä paljon selittämistä ole, että itse olisi pitänyt saada sisällä vähän enemmän aikaa, mutta sanotaan, että siihen suuntaan, mihin ollaan menossa, niin siihen erittäin tyytyväinen, että kaksi peliä pelataan vielä ylempää ja sen jälkeen alkaa tosi koetukset. Ja nyt peli niin kuin tyydyttää tällä hetkellä, että vielä pitää kahdessa pelissä yrittää muutamia asioita parantaa, mutta se on tässä ja näyttää ihan lupaavalta tällä hetkellä. Tämä on hienoa ja helpottaa meikäläisen hommia huomattavasti, kun Raimolle esittää kysymyksiä, että tiivistä peli, niin sehän pölähtää sieltä. Kiitoksia, Raimo Brakke, Kiteen pelijohtaja. Mikko Kuosmanen, 6-4, 3-1, 2-0. Miten sinä tiivistelet totta? No tuossa matkan varrella, kun pelejä ollaan hävitty yksittäisiin räpylävirheisiin, läpilyönteihin, niin erittäin kova lataus ollut niin kuin peleissä ja se intohimo niin kuin pelata ja voittaa, niin siitä on ollut tosi ylpeä joukkueesta. Sille ei maha mitään, sit jos ei niin taito riitä ottaa palloja kiinni ja joskus lyöntisuoritukset niin epäonnistuu, mutta tänään oli kauan ensimmäinen peli, että me ei oltu kyllä henkisesti läsnä ja sitten ne vapaa-taipaleet vielä, niin se lässäti tuo meidän peli kyllä ihan täydellisesti. Ja pelisuorituksia nyt on turha hirveästi analysoida, me oltiin henkisesti tänään heikko. Mutta ennen kaikkea se, että saadaan tämä loppusarja läjää ja miehet kuntoon, niin kuin Raimokin tuossa sanoi, sitten ne pelit vasta alkaa. No se on totta. Totta kai kun tässä hirveän paljon tulee vaihtoja, niin mutta ei mennä nyt sellaisten tekosyytten taakse, että jokainen pelaaja kuitenkin kantaa itsestään niin vastuun. Ja on sama, mikä rosteri siellä on kentällä, niin siihen pystyy pelkästään vaikuttamaan. Mutta kyllä tuolla pelin sisällä onhan siellä hienojakin elementtejä, mitä on niin kuin lähtenyt parantumaan. No varmasti, mutta niin kuin tavallaan ne 0-3 menot, 1-3 tilanteen vaihot, 0-2 täytöt, niin ne on niin kuin joka päivässä kauraa, mitkä pitää niin kuin suorittaa laadukkaasti. Niin itse syöttiin tänään peliä sisältä ja en usko, että se on taidosta se asia kiinni. Tänään oltiin niin kuin huonosti henkisesti valmistauduttu ja sitten se vapaa-taipale, niin se läsähti kyllä tuon meidän peli. Toinen sitten asia, niin terotettiin kolmannen lyönnin ratkaisuja, että ne pitää saada laatikkoon ne lyönnit, että kaverit joutuu suorittamaan niin 5-6 laitonta löytiin viimeisellä tänään jo takatilanteessa. Kaverit joutuu yhtään niin paineeseen, niin hyvät satipistet. Kiitoksia Mikko Kuosmanen, otetaan siitä Jymyn ykköspalkittu viereestä, vaihdetaan vähän lennosta järjestystä ja Samilla varmaan löytyy tarinaa sitten loppuun. Jymyn ykköspalkittu. Palkinto tänään Niko Korhonen, 5 yritystä 4 onnistui, pomppu nousee hienosti. No joo, ihan hyvin tonous. Kimmosa keli oli ja eilen treenissä sitten ekkaa kertaa kokeilin lyödä tämän sormi-episodin jälkeen, niin se oli ihan hyvässä kuulossa, että lyönti ei ollut ainakaan hävinnyt mihinkään, ei ollut näköjään tänäänkään. Mukava oli kyllä palata pelikentille takaisin. Niin varmasti kysymyksiä lehdistölläkin on pikkusen siellä, että minkälaisessa tilanteessa tuo sormi on. Vaikuttaako se ulkopelaamiseen, vaikuttaako se lyömiseen, heittämiseen? Ei vaan, että ihan kivuuto oli tänään kyllä. Kiitoksia Niko Korhonen, Jymyn ykköspalkittu, siirrellään mikit sinne. Kiteen ykköspalkittu, Sami Partanen, 1 lyöty 1 tuotu, 8 yritystä 5 onnistui, kommentit koitoksesta. Tästä henkisestä puolesta Mikko sanoi tuossa, että ei ollut kotijoukkueläisiä. Meillä on ollut vähän semmoinen tilanne, että ollaan tuo oma
sijaa ollut pitkään jo silleen niin kuin kiikunkaan, kun aloitettiin neljällä parhaalla joukkueella tässä jatkosarjassa, niin ollaan niin kuin jokaisessa pelissä niin kuin oltu läsnä ja roikuttu mukana ja muuten, mutta meille ei ole tullut palkintoa, se on niin kuin se inhottavin juttu urheilussa, kun se jää roikkumaan sitten, että olkoon sitten millä tavalla tahansa se tilanne, että siinä mielessä harmillista joukkueen kannalta, että monesti oltaisi varmaan ehkä ansaattukin, kun ei sillä ole mitään väliä, että urheilu on hyvin yksiselittäistä, että siellä sit kumminkin niin siellä pitää räpyillä ja kaikki jutut toimii loppuun asti. Ja meillä on aina joku pikkuinen klikkaus jossain sopivalla hetkellä tullut. Ja eihän meidän sisäpeli nyt mitään loistelijasta ja ole, että me juoksuntekokilpailuihin tietenkään pystytäkään. Mutta ja siinä mielessä nuo 9-13 kakkosvälit ja nuo kotiutusjutut, ne on ihan niinku varmaan mitään niinku realiteetit on. Mutta että kyllä mekin tarvitaan vielä pikkusen. Me ollaan oltu loppupätkä ruhtoossa, siinä alkusarjassa pelattiin paineella hyvin ja kyllä me tälle porukalla varsinkin tarvitaan semmoinen tietynlainen puukko tuonne selkärankaan, että me pystytään saamaan jätkistä kaikki irti. Ja toivon mukaan niin Rami ehtii joku tikare nyt jo valmiiksi, että ei tarvitse odotella sitten niin ensi suunnalla. Kyllä mä uskon, että Ramilla niitä löytyy. Kiitoksesi Paratanen, löytyykö lehdistölle kysyttävää?